Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Barcelona Kärermonen videon pariin. Tänään 5. jakso ja aloitetaan niin sanotusti aika puhtaalta pöydältä. Eli uusi kausi on juuri nyt alkamassa. Tosta me valitaan meille juuri oikean tyyppinen kappi, jota me lähdetään pelaamaan. Meillä on tosiaan kausi 2023-2024 seuraavana. Skip customization tosta. Ja käydään vähän kattelemassa, varmasti nyt on siis siirtoikkuna, me olemme heinäkuussa, kesä 2023, ja varmasti tavoitteena on tänään ostella jotain pelaajia, myöskin pelaajamyyntejä on tulossa, niiltä ei voi välttyä. Mä vähän kattelin teidän kommentteja tuosta edellisestä jaksosta, siellä oli muun muassa, että levan pitäisi jäädä, eli sitä mä en saisi myydä. Se on sinänsä, oho, transferbudjetti tulee olemaan aika suuri, 326 milliä. Alonso lähtee Napoliin, American Challenge Cup, match rescheduled, okei, bla bla bla. Ihan tommosia perusjuttuja. Barsalta huutomerkkiä mulle. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä se mahtaa tarkoittaa. Katsotaan. Destistä transfer-tarjous. Real Sociedad on kiinnostunut Serginho Destin hankinnasta. Dest on 22-vuotias 7-8 rating, ei ole kehittynyt Barsassa ihan sellaiseen loistoon, mitä hänestä ehkä vähän jopa uumoiltiin tai ajateltiin, että hänestä voisi tulla niinku todella kova kaveri. Pyydetään vähän, pitäisikö pyytää, ihan noin paljon, 19 milliä tasan. Saatais vähän enemmän massikkaa siitä. Tommonen, se näyttää sopivan. Dest, mä muistan silloin, kun Dest oikeassa elämässä siirtyi Barcelonaan. Mä olin hyvin innostunut tästä siirrosta. Hän tuli siis Ajaxista. Ja halusin todellakin, että hän menestyy. Ja ajoittain pelasi todella hyvin. Sitten taas ajoittain ei pelannut hyvin. Eli se oli Gonzalesista, Nico Gonzalesista tarjous. Nico on kyllä ihan lupaava. Se on 7-7 rating, mutta silti mä olen Nikonkin valmis myymään, jos oikeanlaista tarjousta tulee. Eli Serie A seura Monzasta tarjousta. Me saatais Nikosta 7,6 milliä ja Patrick Thuria. Patrick Thuria mä en halua, eli pyydetään Nikosta reippo. Oho, eihän noin paljon. 18,5 milliä. Okei, se olisi ihan mukava summa. Me koko ajan tavallaan nostetaan meidän transferbudjettia myös näillä myynneillä. Voitaisiin itse asiassa tässä käydä tsekkaamassa, mikäs meidän leva on tippunut. Voi, se on tippunut aika paljon. Tällä kaudella on käytetty 9 milliä transferbudjettia, 336 miljoonaa. Se on todella mukavasti. Scouting report Vlahovicista, Immobilesta ja Lautaro Martinezista. Mitäs meidän transfer hubi näyttää? Täällä on jotain pelaajia, mitä mä oon koittanut katsoa, muun muassa Neymaria, mutta sitä ei varmaan pysty. Joo. The player holds a grudge against your club and bla bla bla. Mun mielestä Benzemassa oli sama. Benzemassa tullut vapaa-agentti. Oho! Me voitais koittaa lähteä ostamaan Benzemaa. Se olisi vapaa-agentti. Hei! Tää voisi ollakin mielenkiintoinen. Vapaa-agentti Karim Benzema. Okei, 87 reittin kuitenkin. Ikää 35V. Jos meidän ensi kauden hyökkää, tää voisi olla aika läppä, mutta jos ne olisi Benzema sekä Lewandowski. Crucial, okei, hyväksytään. Tää olisi kova. Ilmaiseksi Benzema. Tarjotaan 2 vuoden diiliä. Mä veikkaan, että se voisi olla ihan hyvä. Joo, se käy. Ulosostohintaa ei nyt ehdoteta. Palkkaa sen recommended wage on 220 tonnia, eli paljon me sitä pistään 250 tonnia. Olisiko se hyvä? Hei! Onko se siinä?
Karim Benzema vapaana agenttina Barsaan 0 euroa. Totta kai se tulee. Ja A-rating on tän excellent deal. Come on! Benzeman sopimus ilmeisesti päättynyt Realin kanssa. Player overall 88. Great first XI. Eli 11. Loistavaa! Hei, tämähän on niinku... Tää oli mahtavaa. Tää oli mahtava diili, ehdottomasti. Mitä muuta täältä löytyy? Cancelo, Gusto. Mitäs me Gusto, Start Scouting, tosta Montiel, Start Scouting, noin. Tää oli hieno siirto. Olen innoissani tästä. Siis, come on, Benzema ilmatteeksi. Se mun tietääkseni ainakin vielä pelasi Realissa ton viime kauden, siis tässä kareerissa. Ja nyt ton Al-Ittihadin sijaan Benzema siirtyikin FC Barcelonaan, eli pikkusen kovempaan seuraan, mitä tuolla Saudi-Arabiassa. Kyllä, test lähtee 19 miljoonalla nyt sitten tuonne Real Sociedadiin. Eli kyllä, myytiin se kilpailija riveihin. Se voi olla tietysti vähän ikävähkö asia. Mutta näitä myyntejä välillä on pakko tehdä, eli niitä ei kannata liian henkilökohtaisesti ottaa. No nyt sitten, niin meillä on täällä Hummelsiakin, mitä ihmettä, mä en edes muista kaikkea. Samuel Umtiti on palannut meidän. Benzema löytyy täältä, mä voisin melkein Benzema laittaa ihan vaan testin vuoksi nyt avaukseen. Di Lorenzo, mitä kaikkea meiltä täältä löytyykään, sellaisia pelaajia, mitä mä en edes muista. Trinkaut sun muut, meidän täytyy kyllä itseasiassa nyt kohta mennä katsomassa, missä Balde on. Eikö niin, mitä tässähän Balde on, se on loukkaantuneena, joten Di Lorenzo pitää. Tää on nyt ihan vaan harjoitusmatsi, joten mitään kauhean liian vakavasti tätä ei kannata ottaa. Tämän matsin jälkeen me mennään kattoon pelaajia, joita me mahdollisesti laitettais myyntiin. Ja sitten katsotaan myöskin. Mä en siis jotenkin, siitä on pitkä aika, kun mä oon kuvannut viimeksi tällaista Barsa-karer-jaksoa. Joten siinä mielessä tää on jotenkin jännää nyt nähdä näitä pelaajia. Mä en muun muassa yhtään. Ja sieltä Benzema hei heti iskenyt 2 maalia. Tervetuloa FC Barcelonaan. Kyllä se Benzema tietää. Kyllä se tietää, missä seurassa kannattaa lopulta pelata. Kyllä se näin vaan on, että veri vetää sinne punasinisten joukkoon sitten lopulta. Mutta joo. En muistanut, että Declan Rice pelasi Barcelonassa, ja siellä se Benzema, mä en tiedä mikä tää on, katsotaan hetki aikaa. Vähän nimmareita siinä kirjoittelee, ai että, on tää hieno näky nähdä, siinä vähän kuntotestejä. Ihan muuten hienot animaatiot näin by the way. Huhhuh, no joo. Ei jaksa sen kauempaa katsoa Niko Gonzalez lähtee Monchaan. 18,5 milliä. Elikkä meillä vaan kasvaa toi transferbudjetti. Mikäs sen parempaa? Benzema 0 euroa. Käydään kattoon meidän squad hubia. Ja pistetään pelaaja. Niin mainiana meidän maalissa. En muistanut sitäkään. Injaki Pena lainalla. Balde, sitä me ei anneta pois. Valle lainalistalle, Umtiti myyntilistalle, ehdottomasti Riad myyntilistalle myöskin, en ehkä lähtisi lainaa Hummelsa, annetaan se nyt vielä olla. Langley myyntilistalle, Christensen, Araujo, Di Lorenzo, toinen Araujo myyntilistalle, Kunde, Casado lainalistalle, sitten Kessie, Declan Rice ja Eslauia lainalistalle. Täällä on tällaisia pelaajia, jotka voi hyvinkin kehittyä. Pablo Torre, no antaa sen olla vielä tuolla lainalla. Pablo Kavi, oi 85 rating. 18V ja 85 rating. Siinä on kyllä maittava tulevaisuus ehdottomasti. Ai niin, meillä on Vinicius Juniorki. Ei sitä muistakaan näitä kaikkia pelaajia. Fati, tällä hetkellä 20V, 82 ratingiksi noussut rotation pelaaja. RB Leipzigissä. Mä otan sen takaisin. Se maksaa mulle 453 tonnia. Se nousee nyt 83.
ja mä pistän sen uudestaan lainalistalle, mutta mä en halua, että noinkin lupaava pelaaja tosta transferlistalle trinkkaa. Mä haluan, että noin lupaava pelaaja jää vaan niin kuin tavallaan tommoseksi kierrätyspelaajaksi. Sitä mä en halua. Reece Nelson, se on Dortmundissa lainalla. Annetaan sen olla siellä. Se on siellä prospektina. Mä otan senkin takas lainalta, se maksaa millin ja laitetaan uudestaan lainalistalle, koska tossa on pelaajia, joita mä todellakin haluaisin, että kehittyis muun muassa Ansu Fatille tosta, pistään development plani, pistetään sille vaikka wide winger, se nousi heti muuten 8-3, kun mä otin sen takaisin Barsaan. Annetaan Fatin nyt ainakin hetken aikaa olla Barsassa jo, jos siitä tulee jotain hyviä lainatarjouksia, niin siinä tapauksessa voimme ehkä hänet uudestaan lainalle päästää, mutta en missään tapauksessa trinkkausta lainatarjous, en missään nimessä halua, Realilta 2 vuoden laina, no hyväksyn sen, trinkkaa voi ihan vapaasti mennä vara Ronaldoksi sinne, eli portugalilainen pelaaja, laita hyökkääjä, jos pääsis, hei, pistetään muuten meidän tiimi kuntoon tätä seuraavaa matsia varten, trinkkaa pois, Fati tonne, pistää myöskin Reece Nelson tänne Casadon tilalle. Voisin päästää Fatin itse asiassa nyt avaukseen. Ousmane Dembele, Rafinha tosta, Frank Kessie voisi tulla riisipojan tilalle näin. Ja tällaisella tiimillä lähdetään päivän toiseen matsiin. Se on ystävyysottelu Tottenhamia vastaan. 2-1 voitto, Kunde ja Leva tullut vaihdosta kentälle ja pistellyt sitten itse voittomaalin. Elikkä loistavaa. 2 peliä pelattu tänään, molemmista voitto Benzema ilmaisella siirrolla takaisin. Musta tuntuu, että me ollaan tänään tehty, onnistuttu ihan jopa hyvin. Laita pakkeja me ehkä lisää tarvittais, joten siinä voisi olla semmonen uusi tavallaan kohde, mitä sieltä kyllä Trincao lähtee Barsasta Realiin lainalle. Elikkä se on äärimmäisen hyvä siirto. Pitäisikö meidän kuitenkin tehdä jotain todella dramaattista tässä kareerissa? No, me ehditään sitä miettimään vielä myöhemminkin. Tästä Barsa vastaan AC Milan seuraava tommonen niinku höpö ottelu. Petri Benzema jälleen kerran iskenyt. Benzema on ollut kyllä kovassa vireessä ehdottomasti. Se on ehkä vähän nyt ristiriitaista, että meillä on siellä sekä Benzema että Leva kaksi tollasta niinku vähän vanhempaa jantteria, joten täytyy nyt katsoa, mitä me niiden pelaajien kanssa tehdään. Clement Longleysta tarjous Wolverhamptonilta 23,4 miljoonaa euroa. Kuulostaa yllättävänkin hyvältä ja olen ehdottomasti Longleyn valmis päästämään, kunhan hinnasta sovitaan. Sehän tietysti täytyy eka sopia. Pyritään 24,5. Olisiko se liikaa, liian vähän? Se kuulostaa oikein mukiin menevältä tarjoukselta myös Wolvesin johtajien mielestä. Mitäs täällä player chatissa on tullut? Onko tullut mitään järkevää? Blup, blup, blup. No nää nyt on näitä. Kiitos, kiitos pomo, kiitos pomo, kiitos pomo, kiitos pomo. Tosta. Näin saadaan Reece Nelsonia vähän vielä mielentilaa ylöspäin jo entisestään. Se oli jo ihan hyvällä mielellä jo valmiiksi. Mistäs me saatas lähetettyä skautteja tuolta? Skautteja ympäri maailman. Me tarvitaan lisää nuoria pelaajia. Skoutit tosta. Ramon Ledesma. Pitäisikö ottaa tosta? Pyydetään Ledesmaa. Mitä? Scout report. Dusan Vlahovic. Pistän nyt transferhubiin, Vlahovic tuosta, Pau Torres, 84 rating, no pistän nyt sekin. Mites Laporte, 87 rating, se on lähtenyt AC Milaniin, Simon Kjær, Bilbaon, Premier, Paulo Dybala, Benjamin Pavard, toppari, Paul Pogba, 84 rating, Bastoni. Pistän Bastonikin transferlistalle, Tomori, täällä on oikeinkin mielenkiintoisia pelaajia, Chris Smalling. Lautaro Martínez siirtynyt Bayern Müncheniin, Håkan Calhanoglu, Stefan De Vrij, onko täällä mitään, ei me nyt Bonuccia lähetä
Bonuccia lähetä sentään hommaamaan. Okei. Sitten, mistä me saatais niinku scout, eiku niin näin, täällä on näitä scoutti reportteja. No tota, jos me palkataan uusi scoutti, niin kukas kannattais ottaa? Täällä on näitä yhden tähden. Kyllä mä 5 tähden scoutti Augustin tai Augustin Delgado otetaan, se maksaa 2,8 miljoonaa. Ja nyt me voidaan lähettää se jonnekin, mihin me lähettää. Lähetään puhtaasti nyt tosta Espanjaan sitten, jos me lähetetään tästä, pitäisikö lähettää Englantiin 1, joo, sinne lähetetään, sitten Podgan Orchids lähetetään. Lähetetään nyt Argentiinaan 1 scoutti ehdottomasti, koska jos me... siellä on jo 1 mun scouteista. Mites USAhan? Sinne me voidaan lähettää. Nää scouttaa jo 29.5. Eli nyt meillä on pari uutta scouttia lähetetty matkaan, että me saatais vähän omiakin lupauksia sieltä omasta akatemiasta nostettua kenties ykköstiimiin. Alarcon transfer tarjous. Angel Alarcon. Katsotaan 5,1 milliä, 79 rating, LVST kautta RV. Tää on aika hyvä tarjous, toki tässä on myös aika lupaava pelaaja. Eli 19-vuotias, 71 rating ei ole ollenkaan huono lähtökohta tavallaan urakehitykselle. Pyritään 6 miljoonaa, silti mä oon se valmis myymään, kyllä se 6 milliä käy. Okei, Alarcon tosta mahdollisesti siirtyy pois. Sitten, niin, meillä oli siellä meillä oli joku nuorisoraportti kuukausi tosta. Katsotaan, mitäs täältä löytyy. Mä en tiedä, mihin mun ne hyvät. Mulla oli jotain loistavia lupaavia pelaajia, mutta mä en tiedä, mihin ne on lähtenyt. Nää ei oo kauhean kummosia, ihan suoraan sanottuna, joten noista en sitten tiedä, lähdenkö sen enempää noitten kanssa keskustelemaan mistään diileistä. Longleista jälleen transfer-tarjous on jo toinen, tällä kertaa Wolfsburgilta, 23 miljoonaa. Mitä Arauhosta? Keskustellaan siitä kohta. Häh? Mitä tässä tapahtui? Mitä mä painoin? Mä en edes tiedä. Arauhosta 94,5 miljoonaa. Ei, Arauho ei lähde mihkään. 24V86 rating. En häntä lähtisi kyllä mistään hinnasta tällä hetkellä myymään. Tai jos nyt joku pari sataa milliä joku on valmis maksaa, niin sitten mahdollisesti. Essal Zuli Aston Villan 2 vuoden lainadiili. Marokkolainen pelaaja. Voisi olla aika hyvä. Essauli. Hänellä on lupa, tai tavallaan niin kuin kykyjä selvästi on, 74 rating. Nyt mä voisin käydä Transferhubissa tsekkailemassa, että joko täällä on tullut joidenkin ratingeja. Kanselolla 87 rating. Mä oon miettinyt ton Kanselon hankintaa ihan puhtaasti sen takia, että meillä niitä laitapakkeja on vähän liian vähän tällä hetkellä. Se voisi todellakin tehdä hyvää, jos me niitä hankittaisi vähän lisää. 70 milliä olisi se markkina-arvo. Tässä käydään nyt vanhan Barcelonan valmentaja Pep Guardiolan kanssa keskusteluja, että minkälaisella diilillä Cancelo voisi lähteä. Ousmane Dembele plus 51,5 miljoonaa. Ei ehkä lähde, joten tarjotaan 85,5. Mites nyt? 104,9. Paljonhan Cancelo... Ei, mitä? Mitä? Mä lähetin 104 miljoonan, vähän reilu 104 miljoonan euron tarjouksen. Voi että sentää. Se taitaa olla kyllä... No joo, oishan Cancelo, oishan se meille hyvä. Oissa se meille ehdottomasti hyvä, tiukan paikan tullen. Meillä on siellä Di Lorenzo, Valde, joka on tällä hetkellä loukkaantuneena.
ja Jules Kounde, joka voi myös pelata laitapakkina. Muita laitapakkeja meillä siellä ei ole ollenkaan, joten siinä mielessä Cancelo-hankinta voisi olla järkevää. Katsotaan nyt tosta. Ulosostohinta 189 milliä. Mä hyväksyn sen. Jos joku seura sen maksaa, niin otan sen ilomielin vastaan. Palkkaa 170 tonnia, allekirjoitusbonus 1,7 milliä, 20 esiintymistä kentällä on 3,6 milliä, aika paljon, mutta yleisesti näissä tilanteissa on hyvä vaan hyväksyä. Näin me ollaan ostettu kesän toinen hankinta, eli laitapakki Joao Cancelo. Ja se siirtyy, mikäs mahtaa olla tämän diilin arvio, onko se A, B, C, D, E, F, G vai mikä se on. Player overall, no ei meistä tarvi decent buy, se on D, eli vähän ylihintaa me siitä kyllä kieltämättä maksettiin. Se ehkä vähän kirpasee tuolla lompakossa, mutta eipä se mitään, mennään tästä eteenpäin. Siellä tulossa, tuliko siellä La Ligako sieltä jo alkaa? Taitaa olla näin. Nytten sitten, oliko se Longley siinä? Kyllä, Wolvesiin siirtyy 24,5 miljoonaa hintaa. Okei, D-arvio, tai D niin kuin toi on se arvio tästä siirrosta, eli ei nyt mitään ihan massiivista semmoista niinku juhlaa ainakaan EA mulle antanut, että loistava siirto, vaan oli vähän niinku silleen, että no voi, mä nyt tiedä. Angel Alarcon Besiktasiin 6 miljoonalla, price rating F, eli ei, mitä? En mä tiedä. Sitten se näytti sen jälkeen C. No mutta kuitenkin, menemme tästä päiviä eteenpäin. Kohta ollaan myöskin lopettelemassa tää jakso. Umtitista transfer-tarjous. Palte palaa loukkaantumispenkiltä, se on hyvä. Umtitista 18,2 miljoonaa. Se on aika hyvin. Se on jopa aika hyvin, joten tosta näin skipataan. Sitten pyydetään 19 milliä. Eiköhän se käy sekin? Kyllä, 19 milliä käy oikein hyvin. Joten näin, loistavaa. Umtitista me todellakin haluttiin eroon. Ei mitään pelaajaa vastaan, ei missään nimessä, mutta en näe, että hänellä tulevaisuutta mun seurassa on. Alex Colladosta myöskin tarjousta. Hyväksyn tämän myös Viteseltä 3,2 miljoonan euron tarjous. Ei siinä mitään, siis nyt näitä tarjouksia satelee meille aika mukavasti. Mulla on vähän suunnitelmia, että mitä me saatetaan ehkä tässä piakkoin ostaa, ehkä ensi jaksossa. Abdessamad Esauli lähtee Aston Villan 2 vuoden lainalle. Se on varmasti hyvä diili, koska meidän tarvii päästä pelaajista eroon. Se on niinku ihan selvä juttu. Ja Real Madridia vastaan on tulossa vieras matsi. Okei, Umtiti, ei ilmeisesti nämä keskustelut lopulta sitten edenneet. Vuoden laina Bayer Leverkusenilta Reece Nelsonille kuulostaa oikein käypältä ratkaisulta tähän väliin. Real-peli me säästetään ensi jaksoon, se on La Ligan ensimmäinen matsi, sitä ei tulla pelaamaan vielä, se pelataan ensi jaksossa. Ja nyt, jakson lopuksi, mä tulen tekemään jotain sellaista, mitä ei ihan heti ajattelisi, että mä olisin tehnyt. Elikkä, missä Squad Hubiin? Me tullaan laittamaan yksi pelaaja myyntiin. Ja se voi kuulostaa hyvin merkilliseltä. Eli koska me hankittiin tässä jaksossa, me hankittiin Karim Benzema ilmaisella siirrolla, 35-vuotias kärkihyökkääjä. Meillä on siellä myös 34-vuotias Robert Lewandowski. Mutta jommasta kummasta pitää päästä eroon. Fitti on Benzemalla hyvä, Lewandowskilla okei. Okay. Leva oli todella tärkeä meille viime kaudella, mutta nyt on aika tulla myydä tämä puolalainen kärkihyökkääjä. Tää tulee olemaan traagista, tää tulee olemaan dramaattista, ja ensi jaksossa me nähdään, mitä tässä Levan ja Benzeman saakassa oikein tapahtuu. Oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat tämän Barça Carrer-videon katsoa. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata. Todennäköisesti ensi viikolla tulossa seuraava jakso, joten me nähdään silloin. Nyt se on mun puolesta. Moi!